Kilpi Koskinen Oy on vuonna 1984 perustettu perheyritys, jonka erikoisalaa on laadukkaiden irtokirjainten ja kilpien työstö. Henkilökuntamme on koulutettu tähän tarkkuutta vaativaan ammattiin paikan päällä. Raaka-aineena käytämme muun muassa korkealaatuista messinkiä, alumiinia, ruostumatonta ja haponkestävää terästä sekä muovia ja puuta. Olemme myös innokkaita kokeilemaan ja kehittämään uusia mahdollisuuksia. Saatte meiltä kaiveretut kilvet ja irtokirjaimet, kiinteistöjen ja toimitilojen porras- ja ilmoitustaulut sekä muut opasteet, kiinteistöjen ulko-opasteet, aluekartat sekä liikennemerkit ja teollisuuden opastekilvet sekä erilaiset konekilvet. Tarjoamme yrityksellenne täyden palvelun suunnittelusta asennukseen asti nopealla toimitusajalla. Olemme tottuneita toimimaan kiinteässä yhteistyössä myös arkkitehtitoimistojen kanssa. Asiakkainamme ovat esimerkiksi rakentajat, taloyhtiöt sekä teollisuusyritykset ympäri Suomen. Olemme toteuttaneet vuosien varrella lukuisten hotellien, julkisten rakennusten sekä loistoristeilijöiden opastekokonaisuuksia kotimaassa ja ulkomailla. Yrityksemme sijaitsee Lahdessa Vipusenkadun teollisuusalueella. Teemme mahdottomasta mahdollisia ja suunnitelmista totta. Ota yhteyttä www.kilpi-koskinen.fi.